vielä viimeiset iPadin lahjonnat hoitaa kuntoon, niin, koska kotona, kuten aika monella, niin pyörii tällä hetkellä 2 etäopetukseen osallistuvaa, niin 1 eskarilainen ja yksi alakoululainen, nyt on vesivärit, iPadit, kännykkä, kaikki, niin saadaan ehkä tämä aika olla tai puhua keskenämme rauhassa, mutta jos he tulevat keskeyttämään, niin sen kanssa sitten mennään. Odotellaan vielä ihan pieni hetki, ja jos Ella, joka toimii meidän teknisenä tukena, niin vinkkaa mulle sitten, kun meillä on kaikki puhujat paikalla, niin voidaan aloittaa. Jes, no niin, hyvä. Nyt tuli Ellalta viesti, että kaikki puhujat on linjalla. Ja muutenkin ihanaa, että teitä on tullut näin paljon. Tosiaan ajatus on se, että voi kuunnella, voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja tuonne chatin kautta meille, ja mä luen niitä sitten meidän puhujille ääneen. Mutta siis tervetuloa kaikille. Mä oon Emma Kari, mä oon Vihreän eduskuntaryhmän puheenjohtaja, ja ajatus tästä webinaarista tuli itse asiassa siitä kautta, että mä oon saanut ihan hirveästi yhteydenottoja ihmisiltä, jotka on huolissaan siitä, että miten tämä koronakriisi ja erityisesti ehkä nämä toimet, joita koronakriisin aikana on tehty, niin vaikuttaa lapsiin ja lasten hyvinvointiin. Ja meidän on tarkoitus tänään nimenomaan puhua siitä, että miten me voidaan tukea hyvää lapsuutta tämän kriisin jälkeen. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että meillä on aivan loistavat puhujat. Parhaat asiantuntijat, joita tästä maasta löytyy, kun puhutaan lasten hyvinvoinnista ja sen tukemisesta. Eli varmasti saadaan vastauksia kysymyksiin ja hyvää tietoa siitä, mitä nyt kannattaa tehdä. Mehän ollaan otettu aika lyhyessä ajassa käyttöön ihan poikkeuksellisia rajoitteita. Sitä ehkä asioihin tottuu niin nopeasti, että on vaikea edes muistaa sitä, että kuinka isoja päätöksiä ihan vähän aikaa sitten tehty ja kuinka valtavasti meidän elämä on muuttunut. Ja samaan aikaan, kun miettii, kuinka paljon meidän elämä on muuttunut, niin voi miettiä sitä, että kuinka paljon niiden pienten ihmisten elämä on muuttunut. Tietenkin nämä rajoitukset on tehty sen takia, että me ollaan haluttu noudattaa terveysviranomaisten suosituksia, että me voidaan taistella tätä tautia vastaan, suojella ihmisten henkiä, pelastaa ihmishenkiä tältä virukselta, mutta samaan aikaan me kuitenkin tiedostetaan, että näillä toimilla on myös aika kova inhimillinen hinta. Se hyvä uutinen tietenkin kaikille vanhemmille ja muille on ollut se, että tällä hetkellä näyttää, että lapset ei ole koronaviruksen riskiryhmää, mutta tietenkin se, missä lapset on riskiryhmää, niin on näiden koronaviruksen estämiseksi tehtyjen toimien seuraukset. Huolena on ehkä erityisesti ollut päihdeongelmien lisääntyminen, vanhempien ja nuorten mielenterveysongelmat ja totta kai myös lastensuojelun kuormittuminen. Ja sitten tietenkin myös huoli on kasvanut siitä, että mitä tämä tekee lasten oppimiseroille. Suomessa on lasten oppimiserot on kasvanut 2010-luvun. Meillä lasten oppimiseen vaikuttaa enemmän ja enemmän esimerkiksi lapsen perhetausta, ja nyt kun perheet on enemmän ja enemmän itse vastuussa lapsen oppimisesta,
niin totta kai tämä perhetaustan merkitys korostuu entisestään. Ja se huoli tietenkin on, että tämä vaikuttaa lasten välisiin eroihin. Ja samaan aikaan viestejä tulee myös sellaisilta perheiltä, jotka koskaan aikaisemmin ei ole juuri tukea tarvinnut, kaikki on mennyt ihan hyvin ja nyt yhtäkkiä huomataan, että apu olisikin tarpeen ja samaan aikaan sitä apua on ehkä ollut vielä entistä vaikeampi saada. No se toinen syy, minkä takia tämä on ehkä äärimmäisen hyvä kohta puhua just tästä asiasta, niin on se, että me ollaan hallituksessa valmistelemassa tämmöistä lasten ja nuorten tukipakettia, jossa vähän haetaan sitä, että miten me voidaan auttaa lapsia ja nuoria selviämään niistä ongelmista, jotka on ehkä aiheutunut näistä koronatoimista, ja paraikaa mietitään, että minkälainen tukipaketti olisi tarpeen, jota ainakin itse tässä toivon ihan itsekkäästi oman työn puolesta, että asiantuntijoilta tulisi ehkä vähän vinkkiä myös siihen, että mihin nyt kannattaa rahaa laittaa ja mihin kannattaa panostaa, että me voidaan parhaalla mahdollisella tavalla lapsia tässä tilanteessa auttaa. Mutta niin kuin mä sanoin, meillä on ihan loistavat puhujat. Meillä on muun muassa lapsiasiainvaltuutettu Elina Pekkarinen puhumassa meille lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja tämän kriisin vaikutuksista. Sen lisäksi meillä on lastensuojelujärjestö Pelastakaa lapset ry:n pääsihteeri Hanna Markkula-Kivisilta puhumassa ehkä erityisesti tästä lastensuojelunäkökulmasta. Sitten meillä on opettajien järjestöstä, opetusalan ammattijärjestö OAJ:sta koulutusjohtaja Helja Visukka, joka ehkä keskittyy enemmän nimenomaan tähän koulutuksen yhdenvertaisuus, koulutuksen tasa-arvokysymyksiin, kertoo meille siitä näkökulmasta. Ja sitten meillä on myös Monimuotoiset perheet ry:n johtava asiantuntija Anna Muuring, joka ehkä sitten valottaa vähän enemmän tätä perheiden näkemystä ja asemaa tässä tilanteessa. Ja sitten vielä mielenterveydestä ja ehkä siitä mielen jaksamisesta ja siihen liittyvistä ongelmista. Meillä on puhumassa Suomen mielenterveys ry:n asiantuntija Maria Snellman-Aittola. Eli aivan loistavalla porukalla ollaan liikkeellä ja tehdään niin, että jos vaikka lapsiasiainvaltuutettu Elina Pekkarinen aloittaisi. Elina, ole hyvä. Ja tervetuloa. Hei kaikille, ilmeisesti nyt järjestäjä avasi mikrofonin, niin voin aloittaa. Mä otin teille pienen esityksen, koska olen huomannut, että näissä webinaareissa se helpottaa tosi paljon kuuntelemista, jos voi samalla seurata kuvia. Toivotaan, että tämä hosti antaa mulle myöskin luvan jakaa. Onnistuiskohan semmoinen? Ella! Pystyyköhän? Tosiaan, jos muilla esittäjillä on vielä näitä esityksiä, että ole vielä Ellalle niitä laittanut sähköpostilla, niin laittakaa nyt, niin Ella saa ne sitten jaettua. Mä laitoin nyt sellaisen asetuksen päälle, että pitäisi pystyä jakamaan omaa näyttöä. Hyvä, toimii. Hienoa. Mä otan tämän asetuksen pois heti, kun tämä Elinan esitys päättyy, että täällä ei tapahdu mitään hässäkkää. Niin vedetään nyt tämä näin, ja jos jollain tosiaan on esitystä, niin laittakaa mulle sähköpostiin ella.keskiviiva.panula@eduskunta.fi, niin mä hoidan sitten ne muut. Kiitos Ella. Tosiaan olisi voinut varmaan vähän aikaisemmin varoittaa, että näin toimin, mutta aina tulee yllätyksiä. Tosiaan mun nimi on Pekkarisen Elina ja toimin lapsiasiavaltuutettuna ja mulla on aina ollut sellainen periaate, että missä ikinä mä käyn puhumassa, niin mä ensin muutamalla sanalla kerron siitä, minkä tähden tässä valtakunnassa on lapsiasiavaltuutettu ja mitä lapsiasiavaltuutetun tehtäviin pääsääntöisesti kuuluu. Katson, että erityisesti tällaisessa globaalissa kriisissä on tärkeää, että jokainen viranomainen muistaa sen oman päätehtävänsä ja pitää kirkkaana mielessään sen, minkä tähden on ylipäätään tämmöisen mandaatin ja legitimiteetin yhteiskunnalta saanut ja osaa käyttää sitä mahdollisimman hyvin. Mulle annettiin otsikoksi Hyvä lapsuus koronan jälkeen, joka nyt on tämän koko tapahtuman nimi, mutta sen lisäksi Emma lähetti joitakin kysymyksiä.
No, lapsiasiavaltuutettu on Suomessa toiminut vuodesta 2005 alkaen ja lapsiasiavaltuutetun työ perustuu YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen. Ja tämä YK:n lapsen oikeuksien sopimus täytti viime marraskuussa 30 vuotta, mutta se pohjautuu lapsen oikeuksien julistukseen, joka annettiin jo vuonna 1959. Ylipäätään näille YK:n yhteydessä tehdyille ihmisoikeussopimuksille on yhteistä se, että aika moni niistä on syntynyt toisen maailmansodan jälkeen, mutta ihmisoikeuksien historia ulottuu sekin sodankäyntiin aina sinne 1800-luvun taistelutantereille asti. Ja se oikeastaan tulee monelle yllätyksenä, että ensimmäinen ihmisryhmä, joiden ihmisoikeuksiin kiinnitettiin huomiota, niin oli nimenomaan sotilaat ja heidän asemansa silloin, jos he haavoittuu tai joutuu sotavangeiksi. Mutta lapsen oikeuksien sopimus, kuten sanottu, niin oikeastaan sai alkunsa silloin vuonna 1989 tilanteessa, joka joltain osin muistutti tätä tämänhetkistä tilannetta. Siinä oli oikeastaan, voi sanoa, niin kuin yhteiskunnalliset mannerlaatat liikenteessä ja maailmaa ei niinkään ravistellut tämmöinen pieni virus niinkään paljon kuin kylmän sodan päättyminen, Neuvostoliiton kaatuminen, Berliinin muurin murtuminen, kaikki tämmöiset isot asiat. Ja tällaisten kriisien hetkellä usein ihmiset toteaa, että on hyvä hetki muistuttaa perusarvoista ja siitä, miten tärkeää on noudattaa semmoista humaania, demokraattista yhteiskuntapolitiikkaa. No, millaisia nämä koronakriisin vaikutukset on sitten lapsiin ja perheisiin? Täytyy sanoa, että tutkijataustaisena viranomaisena tämä on ollut äärimmäisen vaikea tämä kuluneet 6 viikkoa tiedonsaannin näkökulmasta, koska vertaisarvioitua luotettavaa tietoa on erittäin vaikea saada. On täytynyt luottaa toisen asteen lähteisiin, kerätä semmoista hiljasta indikaattoritietoa sieltä, mistä sitä on saatavissa, ja vaan pyrittävä sen oman taustansa avulla arvioimaan lähdekriittisesti, mikä tieto on validia ja mikä ehkä on valheellista. Ja muistuttaisin teitäkin, kun käytte erilaisia tutkimuksia läpi Twitterin kautta ja näin, että meillä on todella paljon esimerkiksi lääketieteen journaaleja, jotka vaikuttaa valideilta, mutta jotka tosiasiassa on jotakin ihan muuta. Ja sen takia kehotan kyllä pitäytymään semmoisissa julkaisuissa, jotka itse tuntee. Aivan välittömiä havaintoja, mitä olen lapsiasiavaltuutettuna tehnyt tästä niin kuin tämmöistä viranomaistiedosta, niin on poliisihallitukselta tullut tieto, että poliisin kotihälytyskäynnit on lisääntynyt vuoden takaiseen verrattuna noin 30% koko maassa, ja Uudellamaalla nousua on ollut lähes 50%. Ja perheväkivallan osuus näissä kotihälytyksissä on kasvanut, joskin esimerkiksi Ensi- ja turvakotien liitossa ounastellaan, että perheväkivalta ei kotikäynneillä aina tule näkyväksi. Lastensuojeluilmoitukset on STM:n suullisen tiedon mukaan lisääntyneet vähentyneet pääkaupunkiseudun suurissa kunnissa. Ja se, mikä erityisesti huolestuttaa, on tämä, että 1/3 on vähentyneet nämä lapsiin kohdistuvia kaltoinkohteluepäilyjä koskevat ilmoitukset. Samaa tiedotti tänään poliisi liittyen tähän pienen vauvan pahoinpitelyyn Itä-Helsingissä, että heillä viikkotasolla ilmoitukset lasten pahoinpitelyistä on vähentyneet 50-100 ilmoitusta viikossa, mutta kuitenkin niin kuin erittäin iso tapauksien putoaminen siinä. Kun taas sitten joissakin kunnissa Kuntaliiton tiedon mukaan lastensuojelun kiireelliset sijoitukset on lisääntyneet ja joissakin kunnissa merkittävästi. Erityisesti on lisääntyneet jälleen kerran teini-ikäisten kiireelliset sijoitukset, mikä indikoi sitä, että perheissä tilanteet kiristyy.
No, tämä indikoi myös sitä lastensuojelun sijaishuollon tarvetta, että Hyvinvointialojen liitto HALI ry:n mukaan lastensuojelun laitoshuoltopaikkojen kysynnässä on merkittävää kasvua jopa siinä määrin, että näistä sijaishuoltopaikoista on pulaa ja he on vedonneet aluehallintovirastoihin ja Valviraan, jotta kiireesti nopeutettaisiin näiden laitosyksiköiden lupiin liittyvää käsittelyä niin, että voitaisiin nopeammin avata osastoja ja yksiköitä ja ottaa enemmän lapsia ja nuoria sisään. Kouluterveydenhuollon palveluissa käyntejä on ollut 85% vähemmän kuin vuosi sitten THL:n tiedon mukaan. Ja tämmöinen tieto, joka yhdistyy itsellä sitten niin kuin minkä liitän sitten tähän tietoon poliisilta ja lastensuojeluilmoituksilta tulevaan informaation aika huolestuneena, on tämä havainto lastenlääkäreiltä, jonka mukaan lapsipotilaiden määrä niin poliklinikoilla kuin päivystyksissä on vähentynyt noin 1/3. Ja tämä koskee paitsi pitkäaikaissairaiden lasten näitä poliklinikkakäyntejä, että sitten näitä päivystyskäyntejä, jotka sitten on tapaturmia, äkillisiä sairastumisia ja mahdollisia myöskin pahoinpitelyjä. Kuitenkin ei ole tietoa, että olisi tapahtunut sellaista, että jonkun lapsen tilanne olisi hyvin paljon vaarantunut hoidon viivästymisen myötä. Että tässä myös on ehkä semmoista ikään kuin hoitoon hakeutumisen standardin muutosta, että tullaan hitaammin, jäädään herkemmin kotiin kuin mitä ennen. No sitten semmoinen indikaattori, joka aina kertoo jotakin myös meidän lapsiperheiden tilanteesta, niin alkoholin litramyynti on kasvanut 10% vuoden takaiseen verrattuna. Toki täytyy muistaa, että samaan aikaan matkustustuonti on vähentynyt, mutta että myös erilaisissa kyselyissä kansalaisista noin 10% on kertonut, että tämän koronakriisin aikana heidän alkoholin käyttönsä on lisääntynyt merkittävästi. Ja me tiedetään, että noin 7% lapsista asuu perheessä, joissa on vakavaa alkoholin liikakäyttöä, ja näiden lasten tilanne tällä hetkellä ammattilaisia huolestuttaa hyvin paljon. Ja sitten semmoinen pieni perheiden parisuhteiden tilasta kertova tilastotieto, että käräjäoikeuksien mukaan avioerohakemukset Helsingissä on lisääntyneet 30% vuoden takaiseen ajankohtaan verrattuna. Eli tässä on koottuna tällaisia niin kuin ihan tähän hetkeen pureutuvia havaintoja, joita on itse tässä ympäristössäni tehnyt. Ja muistutan, että taustalla meillä edelleen on olemassa ne indikaattorit, jotka oli olemassa jo ennen kriisin alkamista. Eli ne tosiasiat, että 20% lapsista on vanhempi, jolla on mielenterveyden ongelma. 10% nuorista kertoo tulleensa fyysisesti kaltoinkohdelluksi vanhempansa taholta ja niin edelleen. Että meillä on iso joukko lapsia ja nuoria, jotka kokee tällä hetkellä varmaan vielä suurempaa turvattomuutta kuin aikaisemmin. No, mitä tälle tilanteelle nyt akuutisti voi jokainen tehdä? No, mä ajattelisin niin, aloitin puhumalla tuosta lapsen oikeuksien sopimuksesta ja ylipäätään ihmisoikeussopimuksista, ja ajattelen niin, että nämä asiakirjat on laadittu ja ne on ratifioitu juuri tämän tyyppisiä tilanteita varten. Eli me voidaan nojata perusoikeuksiin, ne antaa meille hyvän selustan. Meidän täytyy myöskin muistaa ihmisoikeudet, koska siinä on se pitkä linja, se tukeva selusta, joka tekee meidän yhteiselosta siedettävämpää. Meidän täytyy ylläpitää peruspalveluja jatkuvasti ja pitää yhteyttä perheisiin. Ja peräänkuulutan nyt tällä hetkellä semmoista saumatonta ja myöskin rohkeaa yhteistyötä kuntien, kolmannen sektorin ja esimerkiksi seurakuntien kesken. Me ollaan kaikki otettu tosi tottelevaisesti käyttöön nämä käskyt etätöistä ja niin edelleen, mutta meillä on myös perheitä, jotka edelleen tarvitsee lähipalveluja ja joiden joukkoon täytyy uskaltaa jalkautua.
Mä toivon, että tämä exit-strategia pysyy koko ajan sillä lailla elävänä, että sitä pystytään seuraamaan ja sitä pystytään noudattamaan ja tarvittaessa myöskin korjaamaan. Mutta jotta meille ei synny paniikkia tässä maassa, niin viestinnän tämän tyyppisistä strategioista tulisi olla mahdollisimman selkeää. Sosiaalinen media omine kuplineen ei yhtään helpota ihmisten oloa tällä hetkellä. Ja mä toivon, että tutkimus- ja viranomaisyhteistyö tällä hetkellä olisi niin ikään saumatonta, jotta tutkijat sais käyttöönsä sen tiedon, mitä he tarvitsevat, ja toisaalta, että he olisivat halukkaita luopumaan siitä tiedosta, mitä heillä on. Ja että joku olisi niin kaukaa viisas, että tästä kriisistä keräisi nyt tietoa talteen. No mitä meidän sitten tulisi tehdä, kun tämä kriisi joskus on ohi? Mehän ei tiedetä nyt, kuinka kauan tämä tulee kestämään. Ja mä ajattelen, että siinä jälleenrakentamisessa edelleen meidän täytyisi nojata näihin perus- ja ihmisoikeuksiin ja myöskin demokraattiseen päätöksentekoon. Mä oon hämmästyneenä seurannut, miten auliisti me ollaan luovuttu aika monesta meidän perus- ja ihmisoikeuksista ja ikään kuin, antauduttu tämmöisen vallanpitäjien syliin, että pitäkää meistä huolta. Mutta samaan aikaan me ollaan luovuttu huomaamatta todella monista sellaisista oikeuksista, joiden palauttaminen 1-2 ei näytäkään kauhean yksinkertaiselta. Meidän täytyisi tehdä semmoinen vahinkojen intervointi siinä vaiheessa, kun tämä loppuu, ja laatia siltä pohjalta sellainen yhteinen strategia siitä, miten tästä selviydytään. Talous on saatava kuntoon. Tämä kriisi maksaa tällä hetkellä 1,5 miljardia euroa viikossa. Ja jos palataan tuonne tammikuuhun, niin jos jollekin olisi luvattu 1,5 miljardia euroa rahaa käyttöön ihan mihin tahansa, niin se olisi ollut lottovoitto. Tällä hetkellä se menee ihan vaan siihen, että selviydytään. Ja peruspalvelut täytyy mahdollisimman nopeasti saada vetämään. Palataan arkeen. Huolehditaan siitä, että meillä ei tule lamanaikaista notkahdusta ihmisten käytettävissä olevissa tuloissa, koska se ainoastaan ruokkii tätä taantumaa entisestään. Meidän pitää saada lapset varhaiskasvatuksen piiriin, lapset kouluun mahdollisimman nopeasti ja aikuiset työpaikoille, jotta tästä selvitään. Ja mä toivon, että meiltä löytyisi myös uskallusta tehdä tällaista kriittistä tapaustutkimusta, eli ottaa opiksi siitä, mitä tapahtui kriisistä, koska kriisit tekee näkyviksi myös ne valuviat meidän normaalijärjestelmässä. Tässä on paljon oppimisen paikkoja, miten sotkunen meidän sisotekenttä on. Kaikki tämä, mikä me tiedettiin, mutta nyt se näkyy vieläkin kirkkaampana. Ja se pitäisi varmasti muistaa, että vaikka meidän ajatukset on ehkä muuttuneet tosi paljon, meidän odotukset ja toiveet, unelmat ja koko yhteiskunta meidän ympärillä on ehkä muuttunut tämän jälkeen tosi paljon, niin maailma ja ihmisyys ja siihen liittyvät perusasiat ei ole kuitenkaan muuttuneet yhtään miksikään. Mä kiitän teitä kärsivällisestä kuuntelemisesta ja annan puheenvuoron seuraavalle puhujalle. Kiitos. Kiitos paljon Elina. Täytyy sanoa, että ihan todella arvokkaita näkökulmia ja siis kyllähän nämä luvut on jo aika mykistäviä, että miten näin lyhyessä ajassa me nähdään miten nämä poikkeustoimet näkyy perheiden ja lasten arjessa. Ja mun mielestä ehkä erityisesti tässä kohtaa on hyvä muistuttaa meitä myös siitä, että minkä takia nämä lasten oikeudet itse asiassa on olemassa, että ne ei ole luotu helppoja aikoja varten, vaan nimenomaan just sitä varten, että silloin kun ollaan kriisin keskellä, silloin kun on vaikeaa, niin silloin pitää pitää kirkkaana sen kaikkein pienempien oikeudet hyvään elämään ja esimerkiksi oppimiseen. Tässä kohtaa ehkä kaikille osallistujille tiedoksi, että teillä on siinä alhaalla chattiboksi, ja liikuttakaa hiirtä, niin tulee vähintään näkyviin, niin sieltä voitte laittaa kommentteja ja kysymyksiä, niin sen jälkeen kun meidän puhujat on puhunut, niin voin niitä sitten sieltä lukea ääneen. Mutta seuraavaksi meillä voisi puhua Pelastakaa lasten ry:n pääsihteeri Hanna Markkula-Kivisilta. Onko Hanna linjoilla? Kyllä, kiitoksia.
Jees, Hanna, ole hyvä. Kuuluu oikein hyvin. Hyvä. Kiitoksia. Oikeastaan tuossa on mahtavaa ensinnäkin, että tämmöinen kanava löytyy nykyään, että kun ei voi tavata muuten, niin voi tavata sitten tällä virtuaalisesti ja myöskin niin kuin käydä keskustelua laajastikin ihmisten kanssa. Tässä on monenlaista digiloikkaa itse kukin joutunut tekemään. Kaikki ne jutut, joita ajattelin, että mä sitten joskus opettelen, niin se joskus tuli nyt. Ja yllättävän hyvin se on mennytkin, mutta ei toki kitkatta. Mutta Elina tuossa tietysti nyt aika lailla, voi sanoa, niin kuin tyhjensi pajatson heti alkuun, niin kuin tietysti oli ihan ymmärrettävääkin, koska hän on tavallaan se meidän ylin tässä maassa, joka tätä kokonaisuutta katsoo. Mutta ehkä sen verran kuitenkin haluaisin sanoa, että niin kuin on niin kuin ihan selvä tietysti, että tämä vaikuttaa lapsiin ja perheisiin tosi paljon. Ja tietysti ihan parhaimmillaan tämä on nyt antanut sen mahdollisuuden, niin että perheillä on ihan eri tavalla aikaa keskenään. Ei ole harrastusrumbaa, ei ole sen tyyppistä, joka vie sen kaiken ajan. Ja nyt on ollut mahdollista löytää lautapelejä ja kokata yhdessä ja syödä ateriat yhdessä rauhassa ja käydä liikkumassa yhdessä ja tehdä tämmöistä. Mutta tämä ei nyt valitettavasti ole läheskään kaikkien kohdalla se totuus sitten. Että niin hieno kuin se mahdollisuus on, niin se ei kaikille kuitenkaan käy. Ja tuossa Elina kertoi aika paljon puhuvia lukuja siitä, että mitä nyt jo tiedetään siitä, kuinka tilanteet kärjistyy joissain perheissä. Siellä on työn ja perheen yhteensovittamisen haasteet. Siinä kyllä etätyö ja itsensä johtaminen on koetuksella, kun 2 ihmistä ja pari alle kouluikäistä lasta pyörii samoissa pienissä nurkissa kaikki päivät ja yrittää saada asioita hoidettua. Siihen pannaan taloushuolia, pannaan mahdollisesti jo valmiina olleita mielenterveyshäiriöitä, pannaan mahdollista väkivallan uhkaa. Ja sitten kun, niin kuin Elina äsken tuossa totesi, että poliisin kotikäynnit on selkeästi olleet kasvussa määrät, mutta samaan aikaan lastensuojeluilmoitukset on ollut laskussa. Niin meillä on tietysti ihan niin kuin todella suuri huoli niistä lapsista, joiden hätää tällä hetkellä ei kukaan ole näkemässä. Me tiedetään, että sanotaan, että valtaosa koulua käyviä lapsia on tavoitettu, ei ihan kaikki, mikä tietysti sitten täytyy aina miettiä se, että voidaanko me hyväksyä sitä, että kaikkia ei tavoiteta, mutta siihen keskusteluun mennään ehkä erillisenä, mutta se, että tavoitetaan ja tiedetään, että jotenkin asiat on niin kuin sillä tavalla olemassa, mutta kukaanhan ei ole kysymässä tällä hetkellä sitä, että mitä on niillä lapsilla, jotka on päivähoidon piirissä, jotka eivät nyt ole siis päivähoidossa. Nämä lapset, joiden perään kukaan ei ole näiden viikkojen aikana kysynyt, että miten siellä menee. Ja mitä pienemmistä lapsista on kysymys, sen vähemmän heillä on itsellä edes teoriassa mitään mahdollisuutta kertoa siitä omasta hädästään tai lähteä edes hetkeksi kävelemään ulos, jos ajatellaan, että mä en jaksa tätä. Ja siinä mielessä niin se on tietysti se älyttömän iso huoli, mikä meillä tällä hetkellä on olemassa. Ja tietysti niistä perheistä, joista se huoli on ollut jo ennen tätä kriisiä olemassa, jotka nyt sitten on siellä 4 seinän sisäpuolella koko ajan. Me ollaan Pelastakaa lapsista lisätty paljon digitaalista auttamista ja digitaalista kohtaamista. Me esimerkiksi on ylläpidetty jo vuosia yhdessä kuntien nuorisotoimen kanssa tämmöistä virtuaalista tai digitaalista nuorisotilaa, netaria, ja sen palveluita ja sen aukioloaikoja on pystytty nyt lisäämään hyvin paljon, koska kunnissa nuorisotilat on luonnollisestikin tällä hetkellä kiinni, niin ne nuorisotyöntekijät on pystynyt osittain siirtymään sitten tälle puolelle, ja se on sellainen paikka, jossa sitten on voitu kohdata nuoria, niitä, jotka sinne sitten haluavat tulla keskustelemaan. Me ollaan digitaalisen sosiaalityön keinoin kohdattu paljon lapsia ja perheitä. Meillä on digitaalista tukihenkilötoimintaa tehty nyt, kun ei voi samalla tavalla mennä perheeseen käymään tukihenkilönä. Me ollaan meidän lahjoittajien tuella voitu jakaa tällä hetkellä on jaettu yli 200 000 euron arvosta jo ruokalahjakortteja vähävaraisille perheille, joiden talous on vielä entisestään nyt tässä tilanteessa mennyt tiukaksi. Ja monia semmoisia
tuen muotoja on pyritty lisäämään, jotka tässä ajassa nyt on mahdollisia. Mutta kyllähän tuossa, kun me yhdessä Väestöliiton ja Jeesin ja Demilehden kanssa tehtiin nuorille kyselyä siitä, että miten he kokee tätä aikaa nyt, että millaisia vaikutuksia tai millaisia tuntemuksia heillä on nyt tässä seuraavaksi. Tämä tehtiin nyt vajaa kuukausi sitten tuossa maalis-huhtikuun vaihteessa. Niin 72% vastanneista, joita oli 2 000, kertoo ahdistuneisuudesta ja lähes yhtä paljon liiallisesta netin käytöstä, tylsyydestä, yksinäisyydestä, jaksamattomuudesta, huolesta koulunkäynnistä. Ja tämä ei yllätä, mutta surettaa kovasti, kun sitten vielä sinne laitetaan se, että 13% kertoi itsetuhoisista ajatuksista. Ja meillä on nyt myöskin jo vähän semmoisia hiljaisia signaaleja oikeasti lasten tai nuorten itsemurhista, äitien itsemurhista. Nämä on vielä nyt niin hiljaisia signaaleja, että niitä täytyy vain nyt seurata tosi huolella, koska se on sitten kyllä semmoinen hätä, se on todella suuri hätä. Se, mikä tässä täytyy muistaa, on tietysti se, että tämä kriisi ei ole nyt vain taloudellinen kriisi, eikä tämä ole vain terveydellinen kriisi. Tämä on mitä suuremmassa määrin sosiaalinen kriisi. Ja silloin se, että miten tästä päästään eteenpäin, niin se edellyttää muun muassa sitä, että me pidetään huolta siitä, että meidän sosiaalihuollon kantokyky riittää. Meillä on jo valmiiksi ollut aika paljon haasteita lastensuojelun henkilöstö- tai virkojen täyttämisessä ja pysyvyydessä, ja nyt ne tarpeet vaan lisääntyy. Lasten psykiatriset palvelut on ollut aivan alimitoitettuja jo pitkään, ja sielläkin tarve vaan koko ajan kasvaa. Elina tuossa sanoi siitä, että tarvittaisiin lisää sijaishuoltopaikkoja. Ihan varmasti tarvitaan. Meillä on iso ongelma, ei vain siitä, että onko meillä lupia niille paikoille, vaan myös se, että me ei saada tällä hetkellä rekrytoitua riittävästi työntekijöitä niihin. Ihan niin kuin itse pienenä osoituksena, että me jouduttiin sulkemaan yksi osasto, ei sen takia, että ei olisi ollut lapsia, vaan sen takia, että ei löydy työntekijöitä. Pääkaupunkiseudulla on ollut jo ennen tätä kriisiä kymmeniä lastensuojelulaitosten ohjaajien paikkoja auki koko ajan. Niihin ei saada työntekijöitä riittävästi. Tässä on niinku semmoisia jo valmiiksi meillä olleita haasteita, jotka nyt vaan kärjistyy. Ja se on tietysti tosi iso huoli. Me tarvittaisiin perhetyötä, parisuhdetyötä todella paljon, matalan kynnyksen mielenterveystyötä, päihdehuollon palveluita, neuvoloiden resurssit. Tässä on tuossa Lastensuojelun Keskusliitto teki kyselyä kunnille ja selvisi, että aika iso osa kunnista on lopettanut käytännössä lopettanut yli 2-vuotiaiden lasten tarkastukset. Eli vain alle 2-vuotiaiden lasten tarkastuksia on nyt tehty, joka tarkoittaa sitten myöskin sitä, että sen vanhempien lasten perheiden mahdollista hätää ja huolenaihetta ei sitten sitäkään kautta nähdä. Tässä on niin kuin hyvin, hyvin paljon sellaisia asioita, jotka jää nyt piiloon ja joihin täytyy olla kyllä todella hyvin varautunut siinä vaiheessa, kun tämä tilanne lähtee normalisoitumaan johonkin, mikä se uusi normaali nyt sitten tuleekin olemaan. Siihen pitää valmistautua, ja se ei totisesti ole helppoa, kun ottaa huomioon sen, että osa näistä ongelmista on ollut olemassa jo ennen tätä kriisiä. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Hanna. Aika pysäyttäviä lukuja myös nämä, mitä nuoret itse kertoo omasta hyvinvoinnistaan ja siitä, että jos tässä oliko se 72%, kun kokee tässä tilanteessa ahdistuneisuutta. Niin me voidaan tästäkin jo itse valmistautua siihen, että mikä se nuorten tilanne tulee olemaan, jos tämä tilanne tässä vielä pitkittyy. Ja sen lisäksi ehkä tämä niinku huomio näiden kaikista pienimpien lasten tai pienten lasten jääminen kokonaan sivuun, joilla ei ole sitä niinku vähäistäkään oppilashuollon yhteyttä. Jos neuvolapalveluita vielä karsitaan, ja heillä ei ole oikeutta siihen etäopetukseen, mikä tietenkin peruskoulussa olevilla lapsilla on, näiden lasten tilannetta vielä yhdistettynä siihen, mitä lapsiasiainvaltuutettu totesi tästä lastensuojeluilmoitusten merkittävästä laskusta, niin tämä on asia, joka niin kuin varmasti on hyvä tiedostaa.
Hyvä, mennään eteenpäin. Tästä päästiinkin koulu- ja opetuskysymyksiin. Ja meillä on seuraavana puhujana OAJ:n koulutusjohtaja Helja Misukka. Helja, ole hyvä. Onko Helja linjalla? Joo, kiitos. Yes. Kuuluu ja hei Emma ja Elina ja Hanna ja muut ystävät. Mukava tosiaan tärkeän asian äärellä ollaan, niin olla tässä ilta-aikaankin tässä vielä. Tuli todella hyviä puheenvuoroja, ehkä pari kommenttia tähän alkuun ja sitten menen tuohon kouluasiaan. Minusta oli tietenkin pysäyttävät luvut, nuo Elinan luvut ja tämä esimerkiksi lastensuojeluilmoitusten määrän väheneminen on ollut paljon julkisuudessakin ja esimerkiksi opettajathan tekee paljon lastensuojeluilmoituksia ja tämä on semmoinen pohdittava, niin kuin mietittävä asia, minkä Hannakin nosti, että miksi ollaan niin vähän sitten keskusteltu varhaiskasvatuksen osalta, että kun varhaiskasvatuksessa on kuitenkin se 20-30% lapsista tällä hetkellä, niin kuin se mitä se on normaalisti, niin varmasti jää niin kuin havaitsematta moni just sen takia, ja vaikka tiedänkin, että varhaiskasvatuksen opettajat ovat antaneet etänä jopa varhaiskasvatusta ja esiopetusta, vaikka siihen itse asiassa ei ole mitään velvoitetta, niin ovat sitä tehneet, niin se todennäköisesti saavuttaa niitä perheitä, joissa ollaan innoissaan niin kuin sitten tekemässä niitä varhaiskasvatuksen opettajan lähettämiä tehtäviä yhdessä lapsen kanssa, mutta että juuri nämä ongelmaperheet varmaan on jäänyt sieltä lastensuojeluilmoituksista pois, koska tietenkin päiväkodissa havaitaan just niitä ihan selkeä fyysisiä jälkiä ja myös niitä lapsen tunnetiloja ja muita, joista sitten kyllä nähdään, että jos kotona on jotain ongelmaa. Sitten se, että miten koulussa sitten tavoitetaan lapsia, niin oppilaita, niin meidän tuossa kyselyssä, joka oli noin vajaa 6000 opettajaa vastasi, niin kysyttiin just nimenomaan tätä, että miten opettajat niin kuin näkee ja kyllä useilla opettajilla on niitä tavoittamattomiakin lapsia, että meillä niin kuin 70% opettajista sanoo, että on oppilaita, joita on vaikea tavoittaa, siis tämä oli peruskoulussa, ja joko niin, että on vaikeaa tai ei meinata ollenkaan tavoittaa, ja siihen meillä on ihan selkeä prosessi olemassa kyllä, että ihan niin kuin näitä tavoittamattomia lapsia, lintsaireita ja muita, niin kuin sanotaan, niin on ihan normaalistikin. Tuossa asiantuntija-arvio viime viikolla, kun sitä haarukoitiin, niin että heitä olisi normaalisti joku noin 4000, mutta se määrä voi olla jopa 7000. Ja sitten se on tosi vaikea arvioida, että kuinka paljon heidän määrä on niin kuin lisääntynyt tässä nyt koronan aikaan. Että sitä on oikeastaan mahdoton sanoa, että tosiaan jos se opettajien viesti oli se, että jokaisella opettajalla on ehkä 1 tai 2 sellaista oppilasta, niin nämä oppilaathan tunnetaan jo tämän lukuvuoden ajalta ja kenties useammankin vuoden ajalta, että se esimerkiksi, että kun tämä on nyt kärjistynyt tämä keskustelu tähän koulut auki vai ei, niin vähän harmittaa, koska sehän ei ole niin kuin se ainut tapa tässä nyt, millä voitaisiin toimia, koska nämä oppilaat hävisivät kuulemma sieltä jo hyvin nopeasti siinä alkuvaiheessakin ja he ei välttämättä tulisi sinne kouluun. Et tarvitaan niin kuin täsmätoimia ja siihen me ollaan tehty sellainen oma ehdotuskin vielä tässä, että kaikki oppilaat tavattaisiin ennen kuin koulu päättyy joka tapauksessa, riippumatta nyt mikä se ratkaisu, joka tällä viikolla kenties sitten koulujen mahdollisesta avaamisesta tehdään. Eli jokainen oppilas pyrittäisiin tapaamaan turvallisesti siellä koulun tiloissa. Mutta se, mikä tässä on ehkä vähemmän ollut esillä, on se, että ammatillisen koulutuksen osalta niin se huoli oli paljon suurempi. Eli siellä on paljon enemmän niitä oppilaita, joita ei tavoiteta. Että 72% opettajista siellä sanoo, että ei tavoiteta, ja 6% sanoo, että on niinku semmoisia, joita ei käytännössä ne on niinku hävinnyt. Et mä kyllä haluaisin sitä huolta nostaa sen toisen asteen opiskelijoista. Ja tässä Hanna puhuikin näistä nuorten hyvinvointiasioista. Nuorille sen ikäisenä on todella tärkeää nämä kaverit ja heidän tapaaminen myös, että jos näitä rajoituksia puretaan, niin kyllä kannattaisi myös miettiä niin kuin se, että tästä viimeisesta koulukeskustelusta päästäisiin myös siihen, että miten nuoret voisivat tavata kuitenkin toisiaan ja ehkä harrastaa. Ja sitten tässä on 2,5 kuukauden kesäloma tulossa, että siinä on aika vähän ollut keskustelua siitä, että millä tavalla voitaisiin järjestää sitä nuorison harrastustoimintaa, kuntien näitä kesätoimintoja, jossa sitten tavoitettaisiin näitä
näitä riskilapsia. Tuossa oli vähän pyydetty, että mitkä ne oppimiseen nämä vaikutukset on, niin se on sanomattakin selvää, että niitä on. Että ilman muutahan, koska peruskoulunkin tehtävä on ihan myös muukin kuin oppiminen, että onhan siinä toki nämä kasvatukselliset näkökohdat ja se yhdessä toimiminen ja sosiaalisuus ja muu, niin se jää nyt oppimatta. Kyllä niin kuin opettajat arvioisivat meidän kyselyssäkin, että osalla oppilaista on suuria vaikeuksia oppia tällä etämeiningillä. Tokihan sitten siellä on myös näitä positiivisia vaikutuksia arvioitu, että jopa 3/4 opettajista arvioi, että yksittäisillä oppijoilla niin on ollut myös niin kuin myönteistä vaikutusta tähän oppimiseen, eli esimerkiksi sellaisilla poikkeusoppilailla, joilla on vaikka omia jotain oppimisvaikeuksia, Aspergeria ja muuta, niin myös keskittymistä pystyy tekemään ja näin. Mutta se, että perusopetuslakikaan ei tunne etäopetusta just sen takia, että se ei ole se tapa, jolla mentäisiin. Nyt mehän ollaan pakkotilanteessa. No sitten me ollaan mietitty kovasti tätä, että mitkä ne tukitoimet pitäisi olla. Ja kyllä koulutuksen järjestäjille ja kunnille pitäisi niin kun sit tulla se tuki, ja toivottavasti hallitus ehtii tässä jo toukokuun aikana sen tukipaketin tosiaan tehdä niin, että olisi se tieto syksyllä, kun aloitetaan, että missä liikutaan, että minkälaista tukea on tulossa. Ja kyllä se pääpaino pitää olla siinä oppimisen vajeen paikkaamisessa nimenomaan koulutoimessa, että sitten varmasti niin kuin sosiaalitoimi ja terveystoimi tarvitsee oman tukipakettiinsa, jossa sitten puututaan näihin sosiaalisiin kysymyksiin ja puhutaan varmaan niin kuin lastensuojelun ja tämän tyyppisten resurssien osalta, mutta meidän näkökulmasta niin pitäisi kouluissa ja päiväkodeissa niin pystyä pienentämään ryhmiä. Esimerkiksi jakotunnit olisi tosi tärkeitä, että niitä pystyttäisiin reilusti lisäämään niin kuin varsinkin tärkeissä oppiaineissa niin, että sitten opettajalla olisi vaikka puolikas ryhmä aamupäivällä ja toinen puoli iltapäivällä, jolloin pystytään niin kuin jokaisen oppilaan kanssa käymään sitä tilannetta läpi, että mitä on jäänyt oppimatta, että miltä tuntuu ja sitten sen mukaan niin kuin sitten reilusti tukiopetustunteja, että se esimerkiksi osa opettajista varmaan voisi ottaa niin kuin lisätunteja niin, että tekisivät sitä työtä. Et me ei toivota, että tulee hirveästi sellaisia uusia ihmisiä sinne kouluun, joita oppilaat ei tunne, koska se luottamuksen rakentaminen on kuitenkin se, että se on se tuttu aikuinen, se sama henkilö, niin olisi tosi tärkeää. Ja sitten myös toisella asteella niin näitä puutteita tulee, ja siellä esimerkiksi sitten opinto-ohjauksen lisääminen, ja on esimerkiksi hassua, että meillä ei toisen asteen lainsäädäntö tunne tukiopetusta ollenkaan, ja nyt tässä ihan varmasti niin kuin tullaan tarvitsemaan myös tukiopetusta. Ja sitten on vielä tuossa jo tullut maahanmuuttajataustaisten perheiden tilanteet, eli siellä myös esimerkiksi sitten tarvitaan, ja ihan pienimmilläkin lapsilla esimerkiksi S2-opetusta, ihan sieltä esiopetuksesta lähtien, ja nämä on niin kuin tosi tärkeitä, että ihan noin, että jos tiivistän, niin jakotunnit, tukiopetustunnit, opinto-ohjaustunnit, ihan perustavaa toimintaa, niin siihen sitten semmoista kohdennettua avustusta, joka sitten tulisi niin kuin nopeasti käyttöön niillä nykyrakenteilla, että jos taas tehdään jotain erilaisia hankkeita ja projekteja ja niitä hallinnoidaan, niin siinä menee ikä ja terveys. Että ehkä näin, mä en tässä tämän pidempään, niin sitten tehtiin muutkin, mutta nämä oli tässä itsellä ensimmäisenä mielessä. Kiitos paljon Helja, ja minusta on äärimmäisen hyvä, että nostetaan esimerkiksi tämän ammatillisen koulutuksen tilanne ja niiden oppilaiden tilanne, koska tästä keskusteltiin aika paljon ennen tätä kriisiä, mutta tuntuu, että kriisin niin kuin aikana on ehkä vähän unohtunut sitten se, että mikä meidän niin kuin ymmärrys ja tieto oli aikaisemminkin tästä ammatillisen koulutuksessa olevien nuorten tuen tarpeesta ja siitä tilanteesta, jossa monessa oppilaitoksessa ollaan. Ja ehkä tämä huomio myös tästä, että aika monia tukirakenteita on olemassa, niitä pitää vaan resurssoida paremmin. Niin tämähän on aina, kun poliitikot mielellään varsinkin on keksimässä aina niin kuin uusia tapoja tehdä asioita ja erilaisia hankkeita ja muita, niin se, että aika usein kyse on myös ihan siitä niin kuin perustoiminnan ja perustuen ja niiden olemassa olevien tukirakenteiden, niin niiden vahvistamisesta, eikä sitten uusien hankkeiden
pystyyn pistämisestä. Tämäkin on ihan arvokas huomio. Mutta kiitos paljon Helja. Mennään seuraavaksi perhepuolelle. Meillä on Monimuotoiset perheet ry:n asiantuntija Anna Muurin. Onko Anna linjoilla? Kyllä, täällä olen ja toivottavasti jopa kuulun johonkin. Oikein hyvin kuuluu. Ole hyvä, Anna. Kiitos tosi paljon. Mun nimi on tosiaan Anna Muurin. Mä edustan Monimuotoiset perheet -verkostoa. Me ollaan tämmöinen 10 perhejärjestön yhteenliittymä. Edustetaan yhteensä noin 3/3 suomalaisista lapsiperheistä, eli kaikkia niitä, jotka tavalla tai toisella jotenkin poikkeaa siitä, mitä pidetään niin sanotusti tavallisena perheenä. Kiitos Emma tosi paljon kutsusta. On aivan mahtavaa olla täällä mukana ja ihan todella hyviä puheenvuoroja on tähän mennessäkin kuultu. Tulen varmaan paljon komppaamaan sitä, mitä aiemmat puhujat on sanonut. Mutta mä oon tosiaan kerännyt tätä muutaman minuutin esitystä varten huomiota paitsi meidän omalta verkostolta, niin myös Monikan naiset ry Jenni Tuomiselta ja Leijonaemojen Pia Lemmetyltä sekä Setan Kerttu Tarjamolta. Kiitos heille kaikille tästä. Ja juuri nimenomaan on pyrkinyt tekemään sitä, mitä tuolla Elina Pekkarinen perään kuulutti, eli etsiä niitä hiljaisia signaaleja niiltä tahoilta, mistä niitä kuuluu. Ja meidän järjestökentältähän niitä ihan paljon kuuluu. Ehkä se keskeisin huomio näin niin kuin perheiden, mutta etenkin monimuotoisten perheiden kannalta on se, että mitä SETA on todennut niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen osalta pätee myös perheiden monimuotoisuuteen, että ne perheet, ne henkilöt, jotka niin kuin on jo aiemmin ollut vähemmistöasemassa tai vähän niin kuin haastavassa asemassa, niin niille perhetilanteille tämä niin kuin korona tuottaa isompia ongelmia, koska jo pelkästään niin sanotusti tavallisissa olosuhteissa niin nämä vähemmistöihin kuuluvat ja muuten haastavissa tilanteissa olevat ihmiset niin kokee syrjintää, ulossulkemista esimerkiksi palveluissa, työelämässä, koulutuksessa, heidän luottamus näihin palveluihin tai heidän omaan työelämäasemaan tai siihen omaan pärjäämiseen, kykenemiseen, jaksamiseen on heikoilla. Ja tämä korona vaikuttaa näihin kaikkiin elämänaloihin merkittävästi ja siten myös saattaa heikentää näiden perheiden, henkilöiden, ihmisten tilannetta. Moni perhe on sinnitellyt niin sanotusti niukkuusrajoilla joko taloudellisesti tai sosiaalisesti tosi pitkän aikaa. Ja nyt kun yhteiskunta on ajautunut jonkunnäköiseen kriisitilaan, niin nämä perheet on erityisen haavoittuvuustilanteessa. Näiden perheiden osalta meidän näkemys olisi, että siinä kohtaa, kun rajoituksia lähdetään purkamaan, niin olisi tosi tärkeää tavoittaa ne perheet, joita tämä tilanne koskee, kartoittaa heidän tuen tarve ja tarjota heille aktiivisesti apua, koska avun hakemisen kynnys myös, kuten tässä niin kuin Elinankin luvuista havaittiin, niin on joissain tilanteissa niin kuin, hyvin paljon korottunut ja ihmiset ei uskalla hakeutua palveluihin, koska he pelkäävät, että he kuormittaa niitä liikaa tai että he saa tartunnan tai tartuttaa muita tai mitä ikinä. Muutamia huomioita varhaiskasvatukseen kouluun liittyen. Meidän monimuotoisten perheiden kentällä niin koulujen avaaminen jakaa näkemyksiä aika vahvasti sen mukaan, että mikä on kunkin henkilön perhetilanne itsellään, onko omassa perheessä joku riskiryhmäläinen, onko omat lapset hyötyneet vai onko se kuormittuneet koulujen sulkemisesta, minkälainen se niin kuin perheen tilanne on. Mutta niin kuin, selvästi näkyy se, että meidän erilaisissa perhetilanteissa on paljon niitä lapsia ja niitä perheitä, joita koulujen avaaminen edes hetkeksi oikeasti hyödyttäisi tosi paljon sekä lapsen, mutta myös vanhempien mielenterveyden ja jaksamisen kannalta. Ja myös niin päiväkoteja koskee tämä asia toki. Ja toinen huomio, mikä meidän kentältä tulee tänne suuntaan, on se, että päiväkodeissa ja alakouluissa on ollut aika vaihtelevia käytäntöjä sen suhteen, että miten henkilökunta on suhtautunut siihen, että vanhempi haluaisi tuoda lapsen päiväkotiin muusta kuin siitä syystä, että on itse työssä kriittisellä alalla. Ja tämä on aika hämmentävää ja vähän huolestuttavaa, koska meidän tieto on se, että vanhemmat näissä tilanteissa tuo lapsensa päiväkotiin tai kouluun etenkin tämmöisen sosiaalisen paineen alla oikeasti vasta aivan viimeisessä hädässä siinä kohtaa, kun heidän niin kuin jaksamisessa ja pärjäämisessä on oikeasti haasteita. Ja silloin sitä ei pitäisi niin kuin sieltä päiväkodin, sieltä niin kuin viranomaisten taholta ikään kuin torjua tai paheksua. Negatiiviset viestit tällaisissa tilanteissa niin vähättelee sitä vanhemman omaa arviota tilanteesta
mutta niin kuin myös kasvattaa epäluottamusta palveluihin ja sitten nostaa entisestään sitä avun hakemisen kynnystä jatkossa. Kun sulla on kerran sanottu, että et sä mitään jeesiä tarvi, niin sit sä et kyllä kans tuu. Toinen huomio, mikä meillä on tuonne koulujen suuntaan, on se, että meillä on tällä hetkellä oppilashuollon resurssointi aika niukahkoa tosi monilla paikoilla. Et esimerkiksi monista kouluista puuttuu kokonaan koulupsykologit tai koulukuraattoria, on vaan osan viikkoa kiertävät eri kouluja. Niin nyt, kun tätä lockdownia lähdetään purkamaan, niin oppilashuollon resurssit olisi kyllä todella tarpeen lisätä. Ja sitten mitä Helia tuossa sanoi, niin oli todella hyviä pointteja just tämä koulutusvajeen paikkaaminen tavalla tai toisella. Ja uskon, että siinä kouluissa on jo valmiit hyvät rakenteet siihen. No, mitä tulee muihin palveluihin, lasten ja perheiden palveluihin, niin meidän kentältä nousee yksi sana ja se on kotipalvelu. Eli tämä lapsiperheiden koteihin tuleva matalan kynnyksen apu ja palvelu, niin sitä pitäisi aktiivisesti tarjota sekä nyt kriisin aikana sen, mitä pystyy, mutta sitten niin kuin kriisin jälkeen niille perheille, jotka on paljon kuormittunut. Toinen pointti sieltä löytyy, että mielenterveyspalvelujen ja erilaisten toiminnallisten terapioiden etätyöskentelyyn siirtäminen tai osittain peruuttaminen niin on kärjistänyt monien semmoisten lasten ja perheiden tilannetta, jos nämä palvelut mahdollistaa ja tukee arjessa selviämistä. Mutta näistä mielenterveyspuolesta ehkä sitten seuraava puhuja vielä tarkemmin meille kertoo. Mutta meidän viesti on ehkä se, että siinä kohtaa, kun lockdownia lähdetään purkamaan, kun tilannet lähdetään normalisoimaan, niin tulee miettiä tosi tarkkaan, että missä järjestyksessä erilaisia palveluita pitäisi avata. Et esimerkiksi Kelan terapioiden siirtyminen takaisin lähitapaamisiin tai niin kuin erilaisten tämmöisten toimintaterapioiden siirtyminen takaisin lähitapaamisiin voi olla perheiden kannalta jopa paljon tärkeämpää kuin vaikka koulujen avaaminen kaikille tai etenkään kuin vaikka kampaamoon tai ravintolaan pääsy, vaikka nekin tärkeitä perusoikeuksia ihmisille toki on. No, sitten on muutamia semmoisia spesifejä asioita, mitä voisi niin kuin nostaa tässä semmoisina esimerkkeinä, että miten tämä tilanne haastaa erilaisia perheitä. Esimerkiksi adoptioperheiden hakumatkat on keskeytyneet, eli niin kuin vaikka sulla olisi lapsipäätös tiedossa, niin sä et pääse hakemaan sitä lasta, etkä sä saa tietoa siitä lapsen tilanteesta. Ja tämä kuormittaa tietenkin näitä perheitä, niitä ei kovin paljon ole, mutta se kuormittaa heitä perheitä aivan valtavasti. Toinen puoli, lapsettomuushoidot on jäädytetty, ja tämä on tietenkin hirveä tilanne niille, jotka lasta kovasti toivoo ja jotka siellä hoidoissa on, mutta erityisen kuormittavaa tämä on niille, joilla ei ole vielä hoidot käynnissä, mutta hoitopäätös pitäisi tehdä äkkiä, koska tämä 40 vuoden rajapyykki häämöttää. Perhehoitajat on aika lailla äärirajoilla, siis nämä sijaisperheissä vanhemmoivat henkilöt. Ja tämä saattaa toki olla yhteydessä myös siihen, että lastensuojelulaitospaikkojen kysyntä kasvaa, koska kun perhehoitajat kuormittuu, niin he saattaa toivoa, että se lapsi, niin kuin, että se sijoitus puretaan heiltä ja lapsi siirtyy sitten laitokseen, tai se saattaa olla myös sosiaalityöntekijän näkemys. Et perhehoitajien avusta ja tuesta huolehtiminen myös lockdownin aikana, mutta myös sen purkautuessa olisi aika olennaista. No sitten tuohon, mitä Elina sanoi tästä niin kuin, eropiikistä. Me ennustetaan myös, että on jonkunnäköinen post-korona-eropiikki tulossa, mutta tämänhetkisestä tilanteesta on itse asiassa ristiriitaista tietoa. Helsingissä erohakemukset on kasvanut, mutta esimerkiksi Uudellamaalla ne on vähentynyt about saman verran. Tämä on hämmentävää, mä en oikein osaa selittää tätä. Enemmän tilaa, vähemmän eroja. Helsingissä asutaan melko ahtaasti, en tiedä, mutta näitä signaaleja kyllä pitää seurata. Ja eropalvelujen ruuhkautumisesta on tietoa. Eli toisin sanoen me tarvitaan vahvistettua tukea sekä perheasiain-sovittelun, perheneuvontaa, perheneuvoloihin, että lastenvalvojien ja muiden perheoikeudellisten palvelujen kapasiteetin nostamista. Se olisi tärkeää tässä kohtaa. No sitten noin niin kuin konkreettisesti, mitä pitäisi tehdä tämän koronakriisin jälkihoidossa ikään kuin, niin meidän keskeisin ajatus on se, että meillä on tosi monenlaisia erilaisia haavoittuvuuksia, jotka nyt näkyy siinä, että mitä ihmiset toivoo, minkälaiset asiat ihmisiä haastaa, mitä ihmiset tarvitsisivat. Ja näitä signaaleja ja tätä moninaisuutta pitää kuunnella siinä kohtaa, kun tätä lähdetään purkamaan tätä hommaa. Ja sitten pitää muistaa, että kaikki ei ole tehneet digiloikkaa.
maahanmuuttajat ei ole tehneet digiloikkaa, monet heistä, monet sellaiset perheet, joilla ei ole varaa välineisiin tai joilla ei ole mahdollisuutta näihin digitaalisiin palveluihin, he ei ole tehneet digiloikkaa. Meillä on paljon esimerkiksi luku- ja kirjoitustaidottomia ihmisiä Suomessa kuitenkin, vaikka me ei puhuta heistä kovin paljon, mutta heidän digiloikkansa ei ole sellainen, että me voidaan jatkossa pitää niin kuin palvelut kaikki etänä ja ikään kuin ei tarvittaisi lainkaan tämmöisiä kohtaavia palveluita. No, meidän pitäisi vahvistaa tukipalveluja siellä, missä niitä tarvitaan, ja siihen ei saisi hirveästi niin kuin säästellä rahoja. Eli tässä webinaarissa on tullut jo aika monta kattavaa ideaa tai hyvää ideaa siitä, että mihin rahaa voisi laittaa, niin sinne laitetaan rahaa. Vältetään leikkauksia, jotka kohdistuu niihin kaikkiin köyhimpiin, ja lisätään mahdollisuuksien mukaan tulonsiirtoja niihin perheisiin, joissa on riski lapsiperheköyhyyteen. Ja sitten mietitään huolella, että missä järjestyksessä palveluita avataan, heikommassa asemassa olevien lasten ja nuorten ja perheiden palvelut eka ja muiden palvelut sitten. Tämä on mun setti tässä kohtaa ja mielellään keskustelen lisää jatkossa. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Anna. Mun mielestä tässä tämä tärkeä iso huomio on just tämä perheiden erilaisuus ja se erilaiset tilanteet, johon perheet on tässä poikkeusaikana joutunut ja myös sen huomioiminen, että tämä perheiden moninaisuus pitää myös pitää mielessä siinä vaiheessa, kun me mietitään, että miten me perheitä ja lapsia voidaan tukea sekä tämän kriisin keskellä että myös kriisin jälkeen. Ja sitten samalla tämä huomio siitä, että miten tämä vanhempien kynnys hakea sitä apua, mikä itse asiassa tuli tuolla kommenttikentässä myös huomiona, että monella perheellä kynnys hakea sitä apua tai pyytää apua, ja niin kuin aikaisemmin tuli jopa viedä lapsilääkäriin, on nyt noussut todella korkeaksi, ja tähän sitten aiheuttaa sitä, että nämä asiat kasautuu meille vielä tulevaisuuteen, koska hoitamattomat ongelmat yleensä on meillä sitten edessä sen jälkeen. Ja itse asiassa tämä hedelmöityshoitoasia on semmoinen, josta mulle itselleni on tullut aivan yllättävän paljon hätäisiä ja huolestuneita viestejä. Se osuu tosi kipeästi, tosi vaikeissa tilanteissa oleviin ihmisiin, jotka on voinut ehkä odottaa aika pitkäänkin, että he lähtee niihin hoitoihin, ja sitten tällainen tilanne iskee päälle siinä vaiheessa, kun hoidot on ehkä just aloitettu, ja yhtäkkiä niitä ei saadakaan, eikä tiedetä, että kauan tämä tulee jatkumaan. Mutta kiitos paljon, Anna. Tässä mainittiinkin, että seuraavaksi pureudutaan vähän syvemmin tähän mielenterveyskysymykseen ja mielen jaksamiseen. Ja meillä on Suomen mielenterveys ry:n asiantuntija Marja Snellman-Aittola seuraavaksi. Marja, ole hyvä, ootko linjoilla? Kiitoksia. Oikein hyvää iltapäivää kaikille myös minun puolesta. Ja nimeni on tosiaan Marja Snellman-Aittola ja työskentelen tuolla lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisen yksikössä. Ja lähettelinkin tuossa Ellalle jo esitystä, kun ajattelin myös, että helpompi sitten seurata ja poimia sieltä ehkä niitä tärkeitä pointteja, että jos Ella saa esityksen näkyviin, niin hyvä Ella. Hyvä, hienoa. Ja sieltä saa sitten jo nappailla heti vähän eteenpäin. Eli koronakriisin vaikutukset lapsiin, nuoriin ja perheisiin. Ja kuten tuossa on jo tullutkin niin esille, niin tämä koronakriisi on tietenkin kaikille meille yhteinen, mutta tämä koronakriisi vaikuttaa perheisiin hyvin eri tavalla ihan riippuen siitä, että mikä se perheen aikaisempi tilanne on ollut ja toisaalta siitä, että miten tämä kriisi on tähän mennessä koskettanut perheitä. Tilanteet on hyvin erilaisia eri perheissä. Ja seuraavaksi muutamia asioita siitä, miten tämä epidemia näkyy meidän Mieli ry:n kriisiavussa ja sinne tulleissa yhteydenotoissa. Sieltä voi seuraavasta diasta näkyä. Eli ensinnäkin meidän yhteydenotot kriisipuhelimeen on selvästi lisääntyneet tämän Suomi toimii -kampanjan avauksen jälkeen erityisesti. Ja viime viikon aikana yleisin kriisipuhelimeen tullut soiton syy on ollut se, että on paha olo, erityisesti ahdistuneisuus näkyy niissä yhteydenotoissa. Osalla on ne psyykkisen hyvinvointiin liittyvät tai hyvinvointi selkeästi huonontunut, oireita tullut lisää tai psyykkinen terveys on selkeästi huonontunut. Ja sitten on ihan sellaisia yhteydenottoja, että on huomattu, että joillekin on alkanut tulla psyykkistä oireilua ihan ensimmäistä kertaa
tai että on alkanut pelätä sen oman mielen järkkymistä, ja sellaista ei ole aikaisemmin ennen tätä kriisiä ollut. No toiseksi yleisin syy oli ihmissuhteisiin, erityisesti pari- ja perhesuhteisiin liittyvät ongelmat. Ja nyt ihan tässä viime viikon aikana niin selkeästi näkyy näiden perheiden ristiriitojen lisääntyminen näissä meille tulleissa yhteydenotoissa. Siellä näkyy alkoholin käytön lisääntymistä, väkivaltaa tai sen uhkaa, ja toisaalta ihan sitten se, että oman ajan ja tilan puute, että se tuottaa erilaista kuormitusta ja toisaalta tuottaa erilaisia konflikteja ja ristiriitoja siellä perheen tilanteessa. No, lapsiperheillä on hyvin kuormittavia tilanteita monella. Kriisi on voinut vaikuttaa monella tavalla sen vanhemman omaan jaksamiseen, ja tietenkin silloin se aina myöskin heijastuu sinne koko perheeseen ja lapsiin, kuinka hyvin jaksaa heistä huolehtia ja pitää heistä huolta. Ja tietenkin se vaikuttaa siihen oman pinnan kiristymiseen, ja sillä on paljon erilaisia vaikutuksia sitten siellä perheessä. Tämä taloustilanne näkyy aika voimakkaasti. Se voi lamauttaa, tuottaa ahdistusta ja suurta huolta tietenkin pärjäämisestä ja jaksamisesta. Etäkoulun kuormitus näkyy yhteydenotoissa. Se, että yrittää omaa työtä ja opiskelua ja lastenhoitoa tai etäkoulua yhteensovittaa, niin se aiheuttaa monelle perheelle huomattavan paljon kuormitusta. Ja toisaalta tietysti on vanhempia, jotka eivät työskentele siellä etänä, vaan työskentelee muualla, ja lasten pitäisi sitten pärjätä siellä kotona ja pystyä edistämään kouluasioita, niin se ei välttämättä aina onnistu. Ja myöskin lapsia, jos on perheessä, niin se näkyy näissä yhteydenotoissa, että se aiheuttaa sitten vielä enemmän sitä kuormitusta. Yhteydenotoissa tulee myöskin esiin kasvatus- ja terveysalan ammattilaisten kova kuormitus tällä hetkellä. Päivät ovat pitkiä ja myöskin kuormittavia, ja sitten toisaalta välttämättä ei jää aikaa siihen vapaa-aikaan tai rentoutumiseen, mitä ehdottomasti myös tarvittaisiin. Itsetuhoisten soittojen määrä on lisääntynyt, ja paljolti on myös sitten ihan akuutissa mielenterveysvaarassa olevia henkilöitä. No sitten seuraavalla dialla näkyy, miten asia näkyy nuorten kohdalla. Eli siellä tällä hetkellä se rajoitteiden kanssa eläminen on se iso kuormittava tekijä. Moni pohtii, että miten jaksaa ja kestää tätä tilannetta tällä hetkellä psyykkisesti. Se ahdistaa paljon nuoria. Oikeastaan voisi sanoa tällä hetkellä, että kaikkia nuoria jossain määrin ahdistaa. Ja tietyllä tavalla ahdistus on ihan normaali reaktio siihen, jos on stressaava ja vaikea tilanne. Mutta monella on myös aika vaikeaa ahdistuneisuutta. On pelkoja, masentuneisuutta, uniongelmia ja itsetuhoisuutta. Moni kertoo myös etäkoulun tuomista haasteista ja paineista, että ei meinaa jaksaa tai pystyä niiden paineiden alla toimimaan, ja osa nuorista on pudonnutkin sit koulumaailmasta etäkoulun myötä. Arkirutiinit tuottaa hankaluutta, ja myös monien hoitokontaktit on katkolla, mikä on tosi hälyttävää. Myöskin terapian haku on viivästynyt, ja se aiheuttaa myöskin huolta. Ja on ihan tietysti selvää, niin kuin tässä on tullut moneen kertaan jo sanottua, niin tämä kriisi vaikuttaa kaikkein pahiten näihin vähäosaisiin ja mielenterveyspulmista kärsiviin nuoriin ja nuoriin aikuisiin. Ja nämä lapset ja nuoret, jotka elävät hyvin epävakaissa tilanteissa, niin moni on kadonnut sit kokonaan palveluiden piiristä, ja heihin ei saa yhteyttä, niin kuin tuossa aikaisemminkin on jo käynyt esille. No, mitä sitten nyt pitäisi tehdä? Tässä keskityn nyt tähän mielenterveyden edistämisen näkökulmaan, eli vähän siitä, että mitkä asiat auttaisi tässä hetkessä ihan niin kuin yksilötasolla. Ja sieltä tällaisia asioita ensinnäkin, meillä on tällä hetkellä monia auttamispalveluita, jotka ovat toiminnassa ja joihin on mahdollisuus ottaa yhteyttä. Mutta nyt olisi tärkeää, että nämä erilaiset auttamispalvelut tulisivat näkyville ja ne olisi helposti löydettävissä, että jokainen sitten, joka on sellaisessa kuormittavassa tilanteessa, niin saisi siihen omaan tilanteeseensa apua. On äärimmäisen tärkeää, ettei jää niiden omien ahdistavien tilanteiden tai ahdistavien ajatusten kanssa yksin, ja siinä on iso merkitys siihen hyvinvointiin, että niistä pystyy puhumaan ja niitä purkamaan jollekin toiselle. No sitten tietysti yhteisöllisyyden merkitys korostuu tosi paljon. Se, että
on monia, jotka ovat kertoneet, että miten ovat toisia pystyneet auttamaan tässä tilanteessa, miten se on lisännyt sitä omaa hyvinvointia ja tietenkin tuo sitä iloa ja hyvää mieltä toisille, niin tämä on ihan äärimmäisen tärkeää tässä tilanteessa. Ja tärkeää on se, että me kuunnellaan ja kohdataan toisia. Kysytään, mitä kuuluu ja ollaan ihan oikeasti läsnä. Ja tässä tulee myös hyvin tärkeälle sijalle se, että myös ne ammattilaiset, jotka kohtaavat nyt tällä hetkellä lapsia ja nuoria ja perheitä, että he kysyvät, että mitä kuuluu ja miten jaksetaan. Että on se kontakti, missä käsitellään muutakin kuin esimerkiksi ihan semmoisia etäkoulun vaikka tehtäviä tai muuta, vaan ihan sitäkin, että miten siellä kodissa voidaan. Ja on mahtavaa ollut kuulla myöskin siitä, että joissakin päiväkodeissa soitetaan viikoittain kotiin ja kysytään, miten siellä kodissa tämä viikko on mennyt. Ja tämmöistä ainakin osassa päiväkotia on tehty ja se on tietenkin tosi hienoa. Ja se on tietysti selvää, että nuorille vuorovaikutus toisten kanssa on ihan hirvittävän tärkeää. Ja niin kuin tuossa aiemmin tulikin, että se on asia, mikä paljon ahdistaa ja vaivaa ja tuo kuormitusta, niin on tärkeää, että olisi näitä erilaisia digitaalisia kanavia tässä hetkessä, joilla päästään erilaisiin ryhmiin, jossa voi kokea yhteenkuuluvuutta ja jossa voi kokea sitä merkityksellisyyttä. Ja onkin näitä erilaisia nuorisotiloja, missä nuoret voivat toimia, mutta se on hyvin tärkeää tässä hetkessä. No sitten on tietenkin tärkeää, että kasvatus- ja terveysalan ammattilaisten jaksamisesta huolehditaan. He ovat hyvin keskeisessä tilanteessa tällä hetkellä toimimassa. Ja on tärkeää ymmärtää, että me kaikki elämme nyt tämmöistä kriisiaikaa ja ollaan kriisitilanteessa. Ja silloin tämä armollisuus ja sen viestiminen on hyvin tärkeää, oikeastaan aika monellakin tasolla. Ihan se, että jos ajatellaan vaikka opettajaa, joka laittaa viestiä kotiin, että vähempikin riittää tai että nyt ei ole tarkoitus, että näännytetään teidät tehtävillä, niin sillä voi olla hirvittävän suuri merkitys sekä vanhemmille että sille perheelle että sille lapselle. Että tavallaan ei nosteta ainakaan rimaa tässä kohdassa. Ei tarkoita sitä, että ei tehdä mitään, vaan levätään laakereilla, vaan sitä, että tosiaan kuten aikaisemminkin on tullut esille, niin oppilaita on hyvin monitasoisia ja opettajat tekevät kovasti työtä, mutta sitten se, että vanhemmat uskaltaisivat ja pystyisivät myöskin sitä omaa niin kuin eriyttämään sitä, että minkälaisia tehtäviä siellä tehdään. No sitten on tosi tärkeää, että jokainen löytäisi erilaisia selviytymiskeinoja. Mitkä on niitä keinoja, jotka auttaa selviytymään tässä vaikeassa tilanteessa? Mikä tuo sitä jaksamista ja helpottaa omaa oloa? Ja tunnistetaan sellaisia asioita, jotka tuo niitä voimavaroja ja nostavat mielialaa. Niitä ihan jokainen tarvitsee. Ja kun tuolla meidän kriisipuolella tulee sitten esille, että tulee erilaisia konflikteja, niin on tärkeää, että jokainen saisi siellä perheessä kotona pieniä hetkiä, jolloin voi omia akkuja ladata. Sillä on todella suuri merkitys. Seuraavassa diassa on mielenterveyden käsi, jossa on kuva siitä, että niistä perusasioista, jotka vaikuttaa jokaisen mielenterveyteen ja mielen hyvinvointiin. Aivan perusasiat. Nukun, syön, juttelen, liikun, rentoudun. Ja sen pohtiminen, että miten tässä tilanteessa voisi pitää huolta siitä omasta jaksamisesta kaiken tämän keskellä. Meillä on seuraavassa diassa, voi vielä pompata sinne, niin vielä näistä mielenterveystaidoista, joihin tämä mielenterveyskäsikin liittyy. Nämä on nyt niitä taitoja, jotka vahvistaa ja auttaa ylläpitämään henkistä hyvinvointia silloin, kun me ollaan poikkeusoloissa. Näitä taitoja tarvitsee ihan jokainen. Ja nyt jos ajatellaan, että mitä konkreettisesti, niin mielenterveystaitojen vahvistaminen auttaa muun muassa vähentämään aggressiivisuutta ja impulsiivisuutta, auttaa purkamaan sitä arjen kuormitusta, pitämään huolta päivän rytmistä, auttaa kuuntelemaan ja olemaan läsnä, hakemaan apua, mikä voi olla hirvittävän vaikeaa joskus, että ylittää sen kynnyksen, että oikeasti hakee sitä apua. Löytää keinoja selviytyä ja sitten toisaalta se, että on erilaisia keinoja rauhoittaa itseään ja saa semmoista apua ja tukea silloin, kun ahdistaa. Me ollaan koottu paljon kasvustoajan ammattilaisille erilaisia mielenterveyttä vahvistavaa aineistoa, mitä voisit vaikka hyödyntää etäkohtaamiseen ja etäopetukseen. Mutta nämä on sellaisia taitoja, vähän sellaisia kansalaistaitoja, joita olisi tärkeää vahvistaa. Ne auttaa poikkeusoloissa, mutta ne on myös sellaisia, jotka auttaa sitten, kun ollaan ihan vähän niin kuin normaalimmassakin arjessa. Monessa koulussa mielenterveystaitoja järjestelmällisesti opetetaan, mutta
mutta sitä ei kuitenkaan tehdä joka paikassa, mutta siitä olisi varmasti monelle tosi paljon apua ja hyötyä. No mitä sitten sen jälkeen, kun tämä kriisi on ohi? Tässä on tullut äärimmäisen tärkeitä pointteja edellisissä puheenvuoroissa ja päädyin tekemään tämmöisen tiivistelmän siitä, että ylipäänsä on tärkeää huolehtia siitä, että on riittävästi tukea erityisesti niille, jotka nyt tässä poikkeustilanteessa kokee sen, tai joille tämä poikkeustilanne on erityisen kuormittava tai jopa traumaattinen. Ja niitä konkreettisia keinoja on tullut paljon näissä edellisissä puheenvuoroissa. On tosi tärkeää, että pystytään reagoimaan silloin, kun huoli herää, mutta se myös tarkoittaa sitä, että me tarvitaan niitä erilaisia palveluja, joihin me voidaan myöskin silloin ohjata, kun se pelkkä kuunteleminen, ammattilaisen kuunteleminen, vaikka opettajan tai nuorisotyöntekijän apu ei riitä. Jatkossakin on tosi tärkeää, että me ammattilaiset vahvistetaan mielenterveystaitoja, jotka on näitä tämmöisiä kansalaistaitoja, ja niitä on tärkeää vahvistaa niin lasten kuin aikuistenkin osalta. Sitten kun palataan kenties kouluun, päiväkotiin, niin on hirvittävän tärkeää, että pyritään luomaan mahdollisimman turvalliset olosuhteet niille lapsille ja nuorille, jotka sinne kouluun sitten tai päiväkotiin tulee. Nyt monet on niin hyvin erilaisissa todellisuuksissa ja tilanteissa siellä kotona, ja siellä tarvitaan nimenomaan sitä semmoista turvallisuuden tunnetta. Ja tuossa aikaisemmin esimerkiksi tämä, että on puolikkaat ryhmät opetuksessa tai reilusti tukiopetuksessa, on tuttuja aikuisia, annetaan semmoista resurssia sinne, että oikeasti ehditään kohdata ja nähdä niitä lapsia ja nuoria, niin se on äärimmäisen tärkeää. Ja se, että jatkossakin se, että kun on näitä erilaisia tarpeita siellä, niin ammattilaisten jaksamisesta myöskin huolehdittaisiin, että pystyttäisiin vastaamaan niihin tarpeisiin. Ja lisäksi tosiaan tarvitaan paljon niitä erilaisia resursseja ja apuja sinne sosiaalipuolelle ja muualle, että missä varmasti tulee olemaan sitä tunkua sitten tämän kriisin, kun tämä tiettyjä näitä poikkeustoimia sitten puretaan. Ja ihan lopuksi vielä, siellä on muutamia auttavia tahoja, olen tähän kerännyt, mitkä on tälläkin hetkellä auki, johon voi ottaa yhteyttä. Siellä on kriisipuhelin, kriisikeskukset, rikosuhripäivystys, itsemurhien ehkäisykeskus. Ja sitten ehkä tämmöisenä uutena on nyt erilaisia vertaistukiryhmiä työttömäksi jääneille ja vaikeuksissa oleville yrittäjille, joille kannattaa ilman muuta olla yhteyksissä. Nuorille toi Sekaisin chat on monelle tuttu ja hyvin suosittu, ja se on semmoinen, joka tavoittaa monia nuoria, niin sen sieltä vielä nostaisi. Mutta kiitokset minun puolestani. Iso kiitos Maria, ja täytyy sanoa, että oli tosi hyvä, että nämä linkkilistat on vielä tässä lopussa, niin voidaan varmaan laittaa ne myös jakoon tämän jälkeen, ja ehkä tämä tämmöinen niin kuin ajatus siitä armollisuuden tärkeydestä, siitä niin kuin kuuntelemisesta ja kohtaamisesta, ja sen, miten tavallaan jokainen voi myös ehkä niin kuin itse toteuttaa tätä tässä vaikeassa tilanteessa, niin nämä on äärimmäisen tärkeitä. Nyt ehkä tässä kohtaa meillä on aikaa muutamalle kysymykselle ja kommentille, eli jos haluatte esittää kysymyksen tai huomion, laittakaa se nyt tuonne chattiin. Mä käyn niitä muutaman tässä läpi ja sitten käydään meidän asiantuntijoille vielä myös loppuvastausvuorot, jossa he voivat kommentoida teidän huomioita. Täällä oli ihan itse asiassa suoraan Hannalle kysymys näistä erityissuunnitelmista, jotka mainittiin, että voisiko niistä kertoa vähän lisää. Sitten täällä erityisesti nousee tämä perheiden, lasten ja nuorten korkea kynnys hakea apua. Todetaan, että matalakin kynnys on kuitenkin kynnys, eli mitkä tässä tilanteessa on niitä tapoja, joilla me pystytään madaltamaan sitä lasten ja nuorten ja perheiden kynnystä hakea sitä apua. Sitten täällä tuetaan pointteja siitä näiden perheiden tuen ja kotiavun saamisen tärkeydestä. Täällä tuli itse asiassa myös huomio siitä, että
asia, joka myös kun puhutaan perheiden erilaisista tilanteista ja lasten erilaisista tilanteista, niin meillä on myös lapsia, joilla on toinen vanhempi vankilassa ja todettu, että myös näiden lasten oikeudet on heikentyneet, koska tämä vanhemman tapaamista on rajattu. Sitten täällä nousi tämä esiopetus. Esiopetuksen opettajana olen huolissani niistä perheistä, joilla on normaalissakin arjessa hankalaa, niin ehkä tässä voisi kysyä siitä, että miten, kun tässä nousi tämä pienten lasten tilanne ehkä erityisesti esiin, niin mitkä olisi niitä tapoja, joita meidän nyt tässä tilanteessa, miten me voitaisiin saada näille pienille lapsille erityisesti tukea. Sitten kysytään, että kehen otan yhteyttä, jos näen humalaisen äidin illalla pikkulapsen kanssa kadulla. Eli mikä on se taho, johon olla yhteydessä silloin, kun olettaa, että lapsi ei ole turvassa vanhempansa kanssa. Ja sitten vielä kysymyksenä, onko olemassa tarpeeksi palveluita, jotka huomioivat koko perheen ja läheiset. Keskitytäänkö tuessa pelkästään vanhempiin vai vain lapsiin? Tämä on itse asiassa aika arvokas huomio siitä, että perheet on kokonaisuus, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Vanhempien tilanne vaikuttaa lapsiin ja toistepäin. Sitten täällä oli vielä, onko aivan mahdoton ajatus pidentää koulun lukukautta viikolla tai 2, jos se voitaisiin käyttää syvempään henkilökohtaiseen opettajan ja oppilaan kohtaamiseen ja tilanteen tulevaisuuden arviointiin. Tässä oli useita kysymyksiä. Jos meidän asiantuntijat haluaa poimia ehkä siellä niitä, jotka ajatteli, että kohdistui ehkä itselleen tai jota mielellään kommentoi, niin tehdään niin, että mennään samassa järjestyksessä kuin aikaisemminkin. Eli Elina, ole hyvä. Kuuluuko? Kuuluu. Ilmeisesti joo. Nyt kuuluu. Joo, kiitos. Kiitos oikein hyvistä kysymyksistä ja kommenteista. Olen niitä tuossa koko ajan seurannut. Ehkä se tärkein tapa madaltaa kynnystä avun hakemiseksi on se, että me vahvistetaan ihmisten luottamusta viranomaisiin ja sehän ei toteudu muuta kuin pitämällä huolen siitä, että meidän järjestelmä on oikeudenmukainen ja aidosti ihmisiä tukeva. Ja toivoisin, että lastensuojelukin hiljalleen vapautuisi siitä stigmasta, mikä sillä väistämättä sit kuitenkin tulee aina olemaan, koska se on sosiaalista kontrollia myös. Siellä joku kysyy, että mihin voi ottaa yhteyttä, jos näkee humalaiset vanhemmat lapsen kanssa. Aina saa ottaa yhteyttä viranomaisiin, jos on huolissaan lapsen hyvinvoinnista. On se miten pieni huoli tahansa. Jokaisella on oikeus tehdä lastensuojeluilmoitus. Sen voi tehdä kunnan lastensuojeluun suoraan, kunnan sosiaalipäivystykseen tai sellaisessa tilanteessa, jossa ei tunne sitä lasta ja perhettä, niin voi ottaa yhteyttä hätäkeskukseen. Että mä oon itse ollut sosiaalipäivystyksessä töissä ja käynyt poliisin kanssa kadulta hakemassa lapsia näissä tilanteissa, että se on ihan normaalia. Ja se tieto ei valitettavasti tule sinne viranomaisille muuta kuin kansalaisten avulla, jos tilanne on tämä, että joku nähdään kadulla. Kiitos paljon Elina. Sitten Hanna, ole hyvä. Onko Kiitos. Hanna linja? Ole hyvä. Joo, kiitos. Tuo oli toi suora kysymys mulle Annalta. Mun täytyy sanoa, että mä en enää muista, mitä mä oon puhunut, koska mä en muista mistä erityisesti. Ei, se en ollut minä, vaan se oli mun äitini tässä. Se en ollut minä, vaan se oli mun äitini, joka sen kysyi. Eri muuring. Se löytyy tuosta listalta muutama pykälä alempaa. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Just joo. Kato, näistä lukee vaan silleen, että nyt siinä. No, mutta jos pikkasen tarkennat kysymystä, niin ehkä saan muistini takaisin siltä osin, mutta että noin yleisesti ottaen, niin tässä on tosi hyviä pointteja ja hyviä kysymyksiä tuossa tullut, ja tietysti nämä alustukset tässä oli myöskin todella hyviä. Se, mikä mun mielestä tässä nyt on yksi semmoinen, on siis lapsiköyhyys on ollut meillä kasvussa jo pitkään. Meillä meillä elää siis pitkälti 200 lasta köyhissä perheissä. Nyt
nyt se luku on taatusti kasvussa aika rajusti ja nyt on moni sellainen perhe, joka ei kuvitellutkaan olevansa toimeentulon kanssa ongelmissa, niin sitä on kun koko ala esimerkiksi on suljettuna tai ainakin monipalvelualan yrittäjä ja heillä työssä oleva niin on nyt sitten lomautettuna. Niin kyllä tässä kohtaa mun mielestä olisi hirmu tärkeää miettiä myös sitä, että tehtäisiin vaikka määräaikainen lisäys lapsilisiin tai nostettaisiin kunnallisveron verotuksen alarajaa niin, että se silloin, joka kohdistuu ihan niihin kaikkein pienituloisempiin, ja tehtäisiin niin, että ne ei vaikuta toimeentulotukeen, ettei se ole plus minus nolla se vaikutus, vaan että se aidosti sitten helpottaa näiden perheiden toimeentuloa, koska me tiedetään myöskin, että pitkäaikainen tai köyhyys ja pitkäaikaiset toimeentulo-ongelmat, niillä on todella pitkiä vaikutuksia lasten myöhemmälle elämälle, ihan kouluttautumispolun pituudelle ja sitä kautta omalle työllistymiselle ja moneen muuhun. Ja siinä mielessä niin se jo sinänsä vähän huolestuttava tai erittäinkin huolestuttava kehitys, mikä meillä on ollut, niin se on nyt siinä tässä on suuret riskit, että se lähtee menemään vielä huonompaan suuntaan, jos ei siihen ihan erityisesti pyritä nyt paneutumaan. Mutta kyllä tietysti se, että aloitetaanko koulut tänä keväänä vielä vai ei, niin toivon, että sitä mietitään nimenomaan siltä pohjalta, että miten se vaikuttaa erilaisiin lapsiin ja siihen, että olisi mahdollisuus tavata jollain tavalla lapsia, etteivät ne ole yhtäkkiä 5 kuukautta pois koulusta. Mutta se, mikä siinä täytyy tietysti olla se, että jos me toivotaan, että he sen takia nimenomaan menisivät kouluun, että voitaisiin havaita, että millaisia palveluita ja millaista tukea he tarvitsevat, niin sen jälkeen tukea täytyy myös olla tarjolla. Että se ei voi mennä niin, että opettajat kyllä näkee sen tuen tarpeen, mutta hehän eivät ole se, joiden tehtävä muuta kuin opintojen osalta tukea. Sitten täytyy tulla sosiaalipuolen palvelut siihen ja terveyspuolen palvelut, jotka sitten on tarjolla siinä kohtaa. Ja siinä mielessä niin sille puolelle satsaaminen on ehdottomasti nyt semmoinen, mikä pitää pystyä tekemään, tai muuten me jätetään tässä kyllä todella pitkiä arpia tosi moneen perheeseen, tosi moneen lapseen, ja siinä mielessä niin mua on aina häirinnyt se, että me puhutaan liian monessa yhteydessä siitä, että valtaosa pärjää. Valtaosalla on älykännykät, valtaosalla on sitä, suurin osa on saavutettu, kun meidän pitää miettiä sitä niin, että mikä on pelastakaa lasten motto, että yhtäkään lasta ei jätetä. Ei me voida määritellä sitä, että jos me nyt ei 3% saada, niin onko tuo nyt niin, kun valtaosa kuitenkin on. Meillä on jokainen lapsi, josta meidän pitää huolta. Jokaisella lapsella on ne samat oikeudet ja ne on meidän aikuisten velvollisuuksia. Juurikin näin. Kiitos paljon, Hanna. Sitten Helia, ole hyvä. Kiitos tuohon Hannalle kommentti ja sitten 3 kysymystä taisi olla mulle. Tosiaan me ollaan ehdotettu tätä, että jokainen lapsi tavattaisiin ennen kesälomia ja nimenomaan just siinä, että olisi mahdollisuus tämmöinen tiedon välitys myös perheille siinä kohtaa, että siinä voisi olla myös vanhempi mukana, jos halutaan, tai että Wilman kautta tai muun välineen kautta vanhemmat välittäisi niitä omia huoliaan, mitä on syntynyt, ja niistä voitaisiin siinä keskustella, mutta just se näin, niin kuin Hanna sanoi, että sitten pitäisi olla tietoa myös siitä, että mitä kunta esimerkiksi järjestää kesän aikana, ja sitten pitäisi pystyä tarjoamaan sitä tietoa just siinä tapaamisessa. Ja jos tämä 10 hengen rajoitus esimerkiksi pidetään voimassa, niin voi silti järjestää palvelua vaikka sitten vähän pienemmällekin porukalle. Ja tästä hyvä aasinsilta esimerkiksi tähän, kun kysyttiin, että miten varhaiskasvatus tai esiopetus, sitä kautta voitaisiin vielä tukea perheitä, paitsi että just on soiteltu koteihin ja muuta, niin monissa kunnissa on kuitenkin järjestetty tällaista ulkoleikkiä lapsiperheille, eli on kerrottu perheisiin, että vaikka lapsi ei tule päiväkotiin, niin varhaiskasvatuksen opettajat esimerkiksi on pitänyt ulkona sellaista ohjattua ulkoliikuntaleikkiä. Ja näitä pitäisi niin kuin kaikkien tarjota, koska siinäkin tulee se kohtaaminen ja sä pystyt katsoa vähän, että miten se voi olla isokin apu esimerkiksi niille väsyneille perheille, just joissa tämä alkaa olla ylitse pääsemätön tilanne. Nythän varhaiskasvatuksen osallistuminen on vähän lisääntynyt koko ajan. Tänään just tuli uusimmat tiedot
ministeriöstä ja se näyttää koko ajan vähän lisääntyvän. Sen sijaan perusopetukseen ei ole lisääntynyt. Sitten täällä kysyttiin, että voisiko lukuvuotta pidentää, niin se on siis tämän nykyisen perusopetuslain mukaan niin, että jos opetus on keskeytetty, niin voidaan jatkaa 6 päivällä vielä siellä kesäkuussa. Ainoahan mitä on säädetty on just se, että koska lukuvuosi päättyy ja se työpäivien määrä. Eli sitten sillä perusteella niin ei voi, mutta tietysti tässä nyt on monenlaista poikkeuslakia jo nähty, mutta että kynnys siis siihen on aika korkea. Ja itse vähän niin kuin mietin sitä, että kun meilläkin opettajat on tosiaan tehnyt semmoista tuplatyöpäivää nyt jo aika pitkään, niin siellä on aikamoinen viesti siitä väsymisestä, että ollaan niin kuin ihan äärirajoilla, niin en ole ihan varma. Tai siis olen ihan varma, että kun semmoinen uutinen tulisi, että tässä jatkuu nyt vielä hommat 2 viikkoa, niin se romahduksen tila olisi varmaan aika syvä. Et mä en ole ihan varma, että onko se niin kuin mentaalisesti kovin hyvä idea. Sitten tässä kysyttiin vielä se, että voisiko etäopetuksen olla jotain minimivaatimuksia. Ja minä olen sitä mieltä, että pitäisi olla, mutta niitä on nyt vähän vaikea niin kuin keksiä. Et me ollaan ehdotettu niitä muun muassa lukiokoulutukseen, koska perusopetuksessahan tätä etäopetuksesta ei tosiaan tunneta laissa, niin ei niitä ole voinut myöskään olla. Etäopetusta ei ole ollut perusopetuksessa tähän saakka, mutta pitäisi kyllä olla laatuvaatimukset. Niitä ei ole kauhean innolla kukaan lähtenyt laatimaan meidän kanssa, mutta ehkä siitäkin voidaan nyt ottaa koppia. Toi esimerkki, joka tuossa oli, että ei ole minkäänlaista opetusta tullut, niin se ei ole asianmukaista, sanon sen että ihan heti, että opetusta ei ole keskeytetty ja opetusta pitää pyrkiä antamaan. 15% opettajista on sellaisia, joilla ei ole työnantajan tarjoamaa välineitä, niin heille se voi olla vähän vaikeaa, mutta olen ymmärtänyt, että niitäkin on tässä hankittu pikapikaa. Että kyllä tähän mennessä olisi jo pitänyt saada niin kuin sen verran kehitystä aikaan, että se olisi muutakin kuin sen, että tulevaa tehtävät. Että siitä pahoittelut ja pitäisi olla yhteydessä sitten koulun rehtoriin ja nostaa äläkkää tällaisesta. Ei ole silloin toimittu hyvin. Pääosin on hyvin, että opetus sujunut, sen meidän kyselykin kertoo, mutta on varmasti näitä ikäviäkin esimerkkejä. Kiitos hyvästä tilaisuudesta mun puolesta. Kiitos oikein paljon Helja ja sitten Anna, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tartun tässä kohtaa 3 asiaa. Ehkä ensinnäkin se tuen tai avun hakemisen kynnyksen madaltaminen. Meillä monimuotoiset perheet -verkostossa on paljon kokemusta sellaisista tahoista, joiden ei ole helppo hakea apua, koska he kokee syrjintää tai heillä, just kun Elina sanoi, toi viranomaisluottamus ei ole kovin korkealla tasolla. Ja meillä on niin kuin tilanteita, joissa avun kynnyksen tai avun hakemisen kynnys on oikeasti ihan todella kova. Ja kyllä yksi keino, mikä meillä on ollut paljon käytössä, mitä me yritetään myös mainostaa, on se, että tarjoaa sitä apua aivan suoraan. Et esimerkiksi meille tuli, niin kuin mulle vanhempana, tuli koulukuraattorilta suoraan viestiä, ja se tuli myös kaikille oppilaille Vilman kautta, että hei, kuraattorilla on nyt paljon aikaa, jos teillä on mitä tahansa kysyttävää, niin laittakaa herkästi viesti, voidaan mennä vaikka kävelylle, se sanoi näille 5-luokkalaisille, että ihana koulukuraattori, joka siellä sitten niin kuin käy kävelyillä turvavälein näiden 5-luokkalaisten kanssa, niin kyllä semmoiseen palveluun aika paljon matalampi kynnys ottaa yhteyttä kuin semmoiseen palveluun, joka on jossain nettisivulla ja on nimeltään jotain, ja josta niin kuin ihminen ei välttämättä edes ymmärrä, että mikä se on. Ja kyllä tässä näkyy sit myös se, että ne palvelut, jotka on ollut siellä niin kuin ihmisten arjessa, niin ne on myös niitä, mihin mahdollisuus ottaa yhteyttä on matalampi. Ja kyllä minua huolestuttaa se, mitä Hanna tuossa toi esiin, että neuvolapalveluita on niin kuin leikattu ja neuvolakäyntejä vähennetty muilta kuin rokotusohjelmaan kuuluvilta ja alle 1-vuotiailta. Että kyllä se niin kuin, tavallaan neuvola on esimerkiksi yksi esimerkki hyvin matalan kynnyksen palveluista, joihin ihmisellä on helppo ottaa yhteyttä ja tulla. Mutta se niin kuin, ihan suoraan ihmisten kutsuminen, se viesti, että hei, nyt on palveluja saatavilla, hakekaa apua, jos tarvitsette, niin sen viestin saaminen ulos isosti, niin auttaisi kyllä sitä palvelukynnyksen madaltamista. Toinen, mitä haluan kommentoida, on tässä Sara kirjoitti kommentin, että erityisen tärkeää on, että jos näitä palveluita ja resursseja tarjotaan ja sanotaan, että hei, hakekaa apua, niin sitten niitä pitää myös olla. Ja sama sanoi Helja tuossa äsken ja sama sanoi myös Hanna. Että niin kun, mitä ikinä tarjotaan, niin sitten se niin kun kokemus siitä, että joo, ottakaa herkästi yhteyttä, joo, saatte ajan tuonne 4 kuukauden päähän,
niin se ei vaan kannusta mihinkään, se on vaan niin kuin aivan väärä viesti. No sitten niin kuin, kolmas ihan suoraan tullut kysymys oli tämä, onko perheiden palvelut liikaa vain lapsen tai vain vanhempien palveluita, että onko se perheiden kokonaisvaltaisuus, huomioidaanko sitä, ja se on ehkä yksi semmoinen ikään kuin viesti, mikä tässä olisi tosi hyvä vahvistaa nyt juuri näinä aikoina, että mikä ikinä se palvelu on, mihin kuka tahansa perheenjäsen ottaa yhteyttä, niin että siellä kysyttäisiin vähän, että miten se koko perhe voi. Että jos vanhempi tulee lääkäriin, niin häneltä kysyttäisiin, että hei, miten sun perhe voi tässä korona-ajassa, onko sulla perhettä, onko sulla, minkälainen perhe sulla on. Jos lapsi menee mihin tahansa lääkäriin, päiväkotiin, neuvolaan, niin sitten vanhemmilta myös kysytään, että miten koko perhe voi, miten teillä menee. Niin se olisi aika todella tärkeä viesti tässä. Viimeinen asia, mistä mä hieman huolissani, on tämä niin kuin pienet koululaiset ja niiden tulossa oleva kesäloma. Me ollaan puhuttu paljon siitä, että voisiko koulut käynnistyä 8 viikkoa, mutta mitä tapahtuu sitten, kun koulut menee kiinni? Missä on ne niin kuin kunnan leirit, järjestöjen järjestämät leirit, jos meillä on edelleen yli 10 hengen kohtaamiset kielletty kesäkuun alussa, niin mihin ne pienet koululaiset menee, sit kun ne on kesälomalla, jos niiden vanhemmat vaikka on niillä kriittisillä aloilla töissä, tai jos niillä on vain yksi vanhempi, joka on täysin ylikuormittunut, tai jos niillä on vain yksi vanhempi, jonka on pakko käydä töissä. Mitä me tehdään niille? Onko tätä mietitty lainkaan? Mä en tiedä. Mulle ei ole kantautunut niistä hirveästi viestejä. Mutta kiitos tosi hyvästä tilaisuudesta. Tämä on ollut aivan mielettömän antoisaa ja tosi hyviä puheenvuoroja, erittäin hyviä kysymyksiä ja kommentteja. Kiitos. Kiitos paljon Anna ja sitten Maria, ole hyvä. Oikein paljon kiitos munkin puolesta. Mä katsoin, että siellä Pajatso jo tyhjenneltiin aika mukavasti siellä edellisten puhujien toimesta. Kesäaikaa kanssa komppailen. 2 viikkoa koulua on aika lyhyt aika ja siinä on sitten pitkä aika kesää edessä ja siellä varmastikin olisi aika hyvä miettiä, että minkälaisia tukimahdollisuuksia tai minkälaisia toimia sinne olisi mahdollista saada. Ja sitten ylipäänsä se, että moni lapsi ja nuori kipuilee siis sen kanssa, että ei voi tavata ystäviään samalla tavalla kuin ennen korona-aikaa, niin onko sitä mahdollisuus väljentää. Tai just mitä tässä aikaisemmin tuli esiin, että on jossain pihaleikkejä järjestetty, missä niin kuitenkin jollakin tasolla nähdään toisiaan, niin musta aivan mielettömän tärkeitä nostoja, tämmöiset ihan hirveän paljon varmasti helpottaisivat sitä ahdistusta ja tuskaa, mikä siellä monessa perheessä ja monella lapsella ja nuorella on. Sitten ehkä kommentoisin sitä, että tuolla oli tätä ammattilaisten, jos haetaan apua, niin kuinka olisi tärkeää, että olisi sitten ammattilaisilla taitoa kohdata, ja siellä ollaan kyllä hyvin ytimessä, että jos sitä ei oikeasti kuunnella tai ei oikeasti olla läsnä tai ei oikeasti kohdata, niin se voi olla aika kylmää kyytiä sille, joka sitten kerrankin avaa suunsa ja uskaltaa sanoa jonkun asian, mikä itseä painaa tai joka on joku isokin juttu, niin siinä sitä ammattilaisten kohtaamistaitojen vahvistamista tarvitaan. Ja sitten vielä tuossa tunteiden kanssa oli, että oli kommentti siitä, että pohdituttaa se, että kun tämmöistä kytevää vihaa siellä kotona varmaan on ja mieletöntä turhautumista, niin mitä sitten voisi tehdä. Ja tietenkin pohdin, että jos on tosiaan kuraattorina, onko mahdollista esimerkiksi tavata tai ottaa yhteyttä tämmöisiin nuoriin. Tietenkin etäyhteyksillä asioista puhuminen ja tunteista puhuminen voi olla hirvittävän vaikeaa, ei välttämättä onnistu. Ja pohdin sitä, että meillä on mieli.fi-sivustoilla aika paljon erilaisia esimerkiksi harjoitteita, tunneharjoitteita, miten tunteita voi purkaa, mikä voi olla sellainen matalan kynnyksen tapa esimerkiksi päästä käsittelemään niitä omia tunteita tai purkamaan niitä. Siellä on myös hyvän mielen treenivihko, missä on erilaisia harjoitteita tunteiden nimeämiseen, joka voi helpottaa sitä omaa oloa ja myöskin tunteiden purkamiseen. Niin se ehkä tämmöisenä konkreettisena vinkkinä, mitä nyt tähän voisi sanoa. Kiitos oikein paljon Maria. Me ollaan itse asiassa niin jämptejä, että me ollaan käytetty tässä kohtaa tasan se 1,5 tuntia, joka todettiin etukäteen, että tilaisuus tulee kestämään. Tämä on mulle ainakin itselleni ihan todella hyödyllinen. Kiitos meidän asiantuntijoille siis, ja kiitos siitä työstä, mitä te teette sen eteen, että lapsilla on turvallinen lapsuus, että lapset saa hyvää ja laadukasta koulutusta, että perheet saa sen tuen,
tuen, jota perheet tarvitsee, ja perheiden erilaiset tilanteet huomioidaan, ja myös se, että lasten, nuorten ja vanhempien ja meidän kaikkien mielen jaksamisesta pidetään huolta myös siinä kohtaa, kun eletään näin vaikeassa tilanteessa. Me tosiaan tällä hetkellä rakennetaan tätä pakettia, joka tarkoitus on niin kuin vastata vähän näihin huoliin ja kysymyksiin, että tässäkin on noussut, se ei varmasti tule riittämään, ja me eletään jatkuvasti semmoisessa epävarmuuden tilassa ja epävarmuuden maailmassa, että niin kuin virheitä varmasti sattuu, mutta tämä työ on huomattavasti helpompaa, kun meillä on näin osaavia ammattilaisia asiantuntijoita meidän apuna ja tukena. Ja kiitos myös kaikille, jotka olette olleet osallistumassa. Meidän täytyy sanoa, että meidän osallistujamäärä ylitti kaikki meidän odotukset selkeästi tänä aikana. Lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointi kiinnostaa, mikä on tietenkin ihanaa. Ja yritetään jatkossakin järjestää näitä nettitilaisuuksia, joihin osallistuminen on mahdollisimman helppoa. Ja kiitos kaikille kommenteista ja kysymyksistä. Mutta jatketaan yhdessä työtä lasten, nuorten ja perheiden puolesta, ja kiitos kaikille ihan todella paljon. Yes.